Oikein hyvää iltapäivää ja tervetuloa Vantaan viikunnan webinaariin. Minä olen Jari Tikkanen ja toimin YT:llä projektiinsinöörinä ja Kaskelarinteen alueen asuntoyhtiössä projektin vetovastuullisena projektipäällikön roolissa. Kanssani täällä tänään ovat Panu Vehniäinen etänä asumisen palveluista. Tervehdys kaikille. Marianne Ehro. Hei kaikille, olen asuntomyynnistä. Ja moderaattorina meillä toimii tänään projektiinsinööri Reetta Jokela. Hei vaan kaikille. No sitten päivän ohjelmaan. Ohjelma etenee siten, että aluksi kerromme Vantaan viikunan sekä Kaskelan sijainnista ja sen ympäristöstä sekä palveluista. Ja tarkennan tässä yhteydessä, että käytämme Kaskelan alueen yhdestä osa-alueesta nimitystä Kaskelan rinne. Ja viikunakin sijaitsee siis tällä mainitulla Kaskelan rinteen alueella. Käymme läpi myös Kaskelan rinteen alueen korttelikokonaisuutta yleisellä tasolla, jonka jälkeen kerromme Vantaan viikunnasta tarkemmin. Käymme läpi muun muassa viikunnan asuntoja sekä niiden sisustusteemoja. Loppupuolella webinaaria käymme läpi YT Plussaa, joka toimii muun muassa tieto- ja palvelukanavana. Ja vielä sen, että miten voit edetä, mikäli viikunnan asunnot alkavat kiinnostaa. Tätä ennen YIT:stä pari sanaa. Olemme Suomen suurin rakennusyhtiö ja olemme erityisen ylpeitä korkeasta asiakastyytyväisyydestä, jonka olemme saaneet. Uunituoreen uudisasuntorakentamistutkimuksen mukaan YIT:llä on Suomen tyytyväisimmät asiakkaat. Olemme rakentaneet asuntoja jo yli 100 vuoden ajan ja on mahtavaa, kun se näkyy asiakastyytyväisyydessä tällä tavalla. Mennään sitten asiaan ja katsotaan, missä viikuna ja Kaskelan rinteen alue sijaitsee. Tässä kuvassa on pääkaupunkiseudun laajempi karttakuva ja siitä näkyy, että viikuna sijaitsee tuossa punaisella ympyrällä merkityssä kohdassa Lahdenväylän kupeessa Kehä kolmosen pohjoispuolella. Ehkä helpoiten tuohon kartalle pääsee siten, mikäli on liikkunut Kehä kolmosella ja tunnistaa nähneensä siinä Vantaan Ikean rakennuksen ja sen ympäristön porttipuiston alueen. Ja tässä sitten muutamia viikunaa ja Kaskelan rinteen aluetta kokonaisuudessaan kuvaavia piirteitä. Eli alueelle on omaleimaista luonnonläheisyys, palvelut suhteellisen lähellä ja toimivat kulkuyhteydet. Sitten alueen palveluista muutamalla sanalla. Kaskelan rinnehän on Kaskelan pientaloalueen naapuriin rakentunut ja vielä jonkun aikaa rakenteella oleva uusi luonnonläheinen asuinalue. Ja kuten kuvasta voi nähdä, päiväkodit, koulut ja lähipalvelut sijaitsevat noin kilometrin päässä Hakunilan keskuksen tuntumassa. Ja liikkuminen on helppoa, kun bussiyhteydet kulkevat alueen eteläpuolella kyytitietä pitkin alueen ja pyöräilyreitit sekä Kehä kolmonen ja Lahdenväylä sijaitsevat alueen läheisyydessä. Kaikki arjen pyörittämiseen tarvittavat palvelut löytyvät siis läheltä Hakunilan keskuksen tuntumasta. Lisäksi shoppailija varmasti ilahduttaa myös porttipuiston ja suositun Helsinki Outletin sijainti alle 2 kilometrin päässä Lahdenväylän länsipuolella. Kulkuyhteydet ovat loistavat niin autoilijalle, julkisten käyttäjille kuin pyörällistä nauttivillekin. Myös suunnitteilla oleva Vantaan ratikka, eli pikaraitiotie, kulkisi reittilinjauksen mukaan Kaskelan rinteen eteläpuolelta kyytitietä pitkin. Ja mikäli aihe alkoi kiinnostamaan enemmän, niin Vantaan kaupungin nettisivuilta voi käydä perehtymässä asiaan tarkemmin. Siirrytään sitten itse Kaskelan rinteeseen. Ohessa alueen visualisointikuva, jolta alue suurin piirtein näyttää, kun alue on saatu rakennettua valmiiksi. Aluekokonaisuuteen kuuluu yhteensä 13 asuntoyhtiötä, joista 9 on jo valmistunut
Urbitsa on tällä hetkellä rakenteilla. Ja Viikuna tässä vieressä on tällä hetkellä ennakkomarkkinoinnissa ja sen on arvioitu lähtevän rakenteille syyskuussa. Viikunan viereisen pysäköintitontin rakentaminen on alkanut. Alueen kahden viimeisen asunto-osakeyhtiön, Porkkanan ja Sellerin, jotka näkyvät tässä kulmassa kuvaa, niiden suunnittelua olemme vähitellen aloittelemassa. Ja kuvasta voidaan todeta, että tämänhetkisen arvion mukaan alueen viimeisimmät asuntoyhtiöt olisivat valmistumassa alueelle vuosien 2023-2024 aikana. Ja tässä kuvassa näkyy sitten Vantaan Viikunan etelä- ja läntinen julkisivu katsottuna Kaskelantien toiselta puolelta. Viikuna on siis tämä etualalla oleva rakennus, jonka oikealla puolella näkyy keltaisena Urbitsa. Viikunan sisäänkäynti on tuossa nauhamaisen porrashuoneikkunan alapuolella. Ja Viikunan julkisivut ovat pääosin rapattuja, mutta ensimmäisessä ja toisessa kerroksessa on uritettua betonia, joka on arkkitehtooniselta kielletään niin sanottu rakennuksen jalusta. Ja ensimmäisessä ja toisessa kerroksessa asunnoissa on ranskalaiset parvekkeet ja ylemmissä 3-7 kerroksen asunnoissa on lasitetut parvekkeet lukuun ottamatta yksiöitä, joissa on ranskalainen parvike. Lisäksi rakennuksen pohjoispuolella on luonnontilainen metsämaisema. Ja sitten muutama tarkka faktatieto yhtiöstä. Eli Viikuna on yksiportainen, 7-kerroksinen, 46 asunnon asunto-osakeyhtiö. Ja huoneistokoot vaihtelevat 27,5-69 neliön väliltä. Ja yhtiössä on yksiötä, kaksiota, kolmiota ja neliötäkin sieltä löytyy. Ja osassa asuntoja on saunat. Ja Viikunalla on oma tontti ja 29 autopaikkaa. Ja Viikuna on arvioitu tällä hetkellä valmistuvan marraskuussa 2022. Sitten Viikunan tontti ja pelkistetty pihapiirustuskuva. Ja tästä kuvasta voidaan nähdä sitten jätepistealue, tuossa syväkeräyssäiliöt, sääsuojatut polkupyöräsuojat kahdessa eri rakennuksessa tontin molemmilla reunoilla. Sitten löytyy toisesta pyörävaraston yhteydestä kerhotila, joka on kylläkin suhteellisen pieni. Ja tähän väliin voi todeta, että alueen korttelitalostahan löytyy sitten vuokrattava isokokoinen kerhotila. Sitten lisäksi tontilta näkyy yhteiskäyttöinen leikki- ja oleskelupiha-alue, jota saavat käyttää myös viereisen yhtiön Viikunan asukkaat. Todetaan vielä, että Urbitsalla on myös oma leikki- ja oleskelupiha-alue omalla tontillaan. Lisäksi tontilla näkyvät yhtiön 4 autopaikkaa, joista ympärillä merkityt autopaikat ovat osakkeina myytäviä autopaikkoja. Näistä 2 muuta autopaikkaa jäävät yhtiön haltuun, eli tuolla on liikuntaesteisten pysäköintipaikka ja toinen paikka on sitten tilapäistä lyhytaikaista huoltoja vastaavaa palvelua varten tarkoitettu paikka. Ja sitten Viikunan länsipuoleinen tontti, jossa on maantasoinen pysäköinti. Ja tontin omistaa 4 asunto-osakeyhtiötä, Viikuna, Urbitsa, Porkkana ja Selleri. Tällä tontilla on 34 autopaikkaa. Ja asuntoyhtiöiden autopaikat on esitetty tässä kuvassa eri värein ja Viikunalle siitä on osoitettu nuo violetilla mainitut 5 paikkaa. Ja näistä 5 paikasta Viikunan vieraspaikkoja on 2 ja 3 on osakkeena myytäviä autopaikkoja. Ja tällä tontilla olevilla autopaikalla on käytettävissä lämmityspistorasiat.
Lisäksi autopaikoilla on sähköautojen latausvaraus, eli autopaikat on mahdollista toteuttaa lisä- ja muutostöinä sähköautojen latauspaikoiksi. Ja tällä kuvalla sitten näkyy edellisten autopaikkojen lisäksi Kaskelan rinteessä oleva pysäköintilaitos ja siitä toisen kerroksen autopaikkakuva. Tässä pysäköintilaitoksessa on yhteensä 278 autopaikkaa. Ja tätä pysäköintilaitostahan hallinnoi sitten kiinteistöosakeyhtiö Vantaan Kaskelan parkki. Ja kuvasta nähdään, että viikunalle on osoitettu nämä punaisella rajatut 20 autopaikkaa. Ja autopaikat ovat yhtiön viikunan hallinnoimia ja niitä voi siis vuokrata. Ja pysäköintilaitoksessa olevilla autopaikoilla ei ole lämmityspistorasioita eikä sähköautojen latausmahdollisuutta. Ja sitten hypätään takaisin viikunan tontille ja tässä on se yhteispiha-alue. Ja tosiaan tätä viereisen taloyhtiön Kurpitsan, joka pilkottaa tässä keltaisena vierellä. Kurpitsan asukkaat saavat siis käyttää tätä pihaa. Ja kuvan taustalla näkyy sitten alueella jo aikaisemmin valmistuneet punasävyiset yhtiöt. Eli tuosta pikkasen pilkottaa Vadelma. Sitten etualalla Karpalo ja viimeisimpänä nyt maaliskuussa valmistunut Mansikka. Ja sitten tällä dialla on Kaskelan rinteen aluekuva ja kuvan tarkoituksena on esittää korttelitalon sijaintia alueella. Eli korttelitalo sijaitsee tässä keskialueella Mansikan vierestä sinisellä ympyröitynä. Tontti on jännän mallinen tämmönen hienonmuotoinen kokonaisuus. Ja siinä on piha-alue sitten korttelitalon vieressä, mutta siitä seuraavalla dialla. Eli tässä korttelitalo kuvattuna lännestä päin. Eli keskellä Kaskelan rinteen aluetta on asumista palveleva yhteiskäyttöinen kortteli kautta tontti, jossa tämä korttelitalo siis sijaitsee. Ja korttelitalon tontilla on kuvassa etualalla näkyvä piha-alue, jota alueen asuntoyhtiöiden asukkaat saavat käyttää. Ja korttelitaloa ja kyseessä olevaa piha-aluetta hallinnoi kiinteistöosakeyhtiö Vantaan Kaskelan parkki, kuten myös alueen pysäköintilaitostakin. Ja tässä kuvassa sitten esitellään hieman korttelitalon pohjapiirustusta, jossa näkyy ympyröitynä pesula ja reilun kokoinen kerhotila. Ja näitä molempia tiloja voi siis varata erillisen varausjärjestelmän kautta. Ja tässä vaiheessa voisimme ottaa muutama kysymyksen, jos chattiin niitä linjoille on tullut. Reetta, mikä meidän chattitilanne on? Vielä ei toistaiseksi ole tullut kysymyksiä, joten rohkeasti voi niitä tänne esittää, mikäli mieleen tulee. No niin, juuri näin. Menetellään sitten esityksen osin niin, että jatkamme lähetystä ja esitystä. Ja siirrytään siis eteenpäin. Mennään sitten viikunan kerrospohjiin. Ja tässä kuvassa on ensimmäinen kerros, jossa näkyy 4 asuntoa. Ja erillinen asuntojen irtaimistovarastot löytyy tuosta, väestönsuoja toisesta reunasta. Ja sitten tässä on lastenvaunuvarasto sekä toisessa reunassa sitten tekniset tilat. Ja viikunan rakennushan on sijoitettu rinnetontille, jolloin tämä ensimmäinen kerros on osin rinnettä vasten. Ja ensimmäisen kerroksen asunnot on kuitenkin saatu sijoitettua tähän etualalle likimain maantasoon.
Ja kaikissa tämän kerroksen asunnoissa on siis ranskalaiset parvekkeet. Ja tässä sitten toisen kerroksen kerrospohja. Tässä kerroksessa kuvassa yläosassa sinisellä merkityt asuntojen pohjoissivulle avautuvat ikkunanäkymät ovat rinnetontista johtuen miltei maantasoiset. Muut toisen kerroksen asuntojen ikkunat ovat jo selvästi maanpintaa korkeammalla ja vastaavat toisen kerroksen näkymiä. Ja tässäkin kerroksessa asunnossa on ranskalaiset parvekkeet. Ja sitten kolmannen kerroksen pohja, ja tämä on viikunnassa niin sanottu peruskerros. Ylemmät 4-7 kerros ovat pohjaratkaisultaan lähes samanlaiset, huomioiden, että muun muassa ikkunoiden sijainnit ja koot voivat hieman vaihdella. Kaikissa 3-7 kerroksen asunnoissa on parvekkeet lukuun ottamatta noita sinisellä ympyröityjä yksiöitä, joissa on siis ranskalaiset parvekkeet. Katsotaan sitten tarkemmin muutamia erilaisia viikunan asuntojen pohjaratkaisuja sekä asuntojen visualisointikuvia. Tässä ensimmäisenä meillä on eteläänpäin avautuva kolmannen kerroksen 28,5 neliön K1. Ja tässä asuntotyypissä ei siis ole parveketta missään kerroksessa. Ja tässä asuntopohjaa vastaava kuudennen kerroksen yksiön visualisointikuva. Tästä asunnosta voidaan todeta, että asunto on valoisa. Ja ruokapöytäkin voi tarvittaessa käyttää myös työpöytänä. Seuraavana sitten pohjoisempään avautuva saunallinen kolmannen kerroksen 42 neliön kaksio, jossa makuuhuoneen yhteyteen on sijoitettu vaatehuone. Ja vaatehuoneenhan voi tarvittaessa muuttaa esimerkiksi etätyöpisteeksi. Tässä asuntopohjaa vastaava kuudennen kerroksen visualisointikuva. Ja vaikka tästä kuvakulmasta asuntoa katsottaessa ei tulekaan esille, niin tästä asunnosta on ikkunanäkymät pohjoiseen metsämaiseman suuntaan. Ja sitten kolmantena itäänpäin avautuva saunallinen neljännen kerroksen 59 neliön kolmio. Ja päämakuuhuoneessa, joka on täällä pohjoisessa, siinä on reilusti komerotilaa. Ja myös tässä viereisessä tai toisessa makuuhuoneessa on kalustetta reilun verran. Ja mainitaan vielä asuntopohjasta, että makuuhuoneet on sijoiteltu toisistaan erilleen. Ja sitten tästä visualisointikuva myös samalla tavalla kuin aikaisemmista. Ja tästä voidaan todeta, että keittiössä on reilusti keittiökalustetta. Se on yhden seinän sivuinen. Ja sitten viimeisenä neljäntenä meillä on tässä länteenpäin avautuva saunallinen kolmannen kerroksen 69 neliön huoneen asunto. Ja olohuonekeittiön irtokalusteita voi sijoittaa tähän pohjaan useammallakin tavalla. Ja tässä asuntotyypissä voi huomioida tuolla makuuhuone kakkosessa, sinne voi sijoittaa pienen työpöydän. Ja tässä vastaavasti samaisen asuntopohjan kuudennen kerroksen asunnon visualisointikuva. Ja kuvasta voi nähdä, että tässä asuntotyypissä on siis erilliset kylmälaitteet, eli täyskorkeat jääkaappi sekä pakastin. Mennään sitten taas Reetta chatin pariin, ja onko tällä kertaa chatissa esitettyjä kysymyksiä? Ei ole vielä tullut kysymyksiä, linjoille vaan rohkeasti. No niin, minäkin suosittelen juuri tätä samaa. Mutta mikäli meillä ei chatissa ollut kysymyksiä, niin jatketaan sitten eteenpäin.
Ja katsotaan seuraavaksi asuntojen valmiita sisustusteemoja, jotka ovat sisustusarkkitehdin suunnittelemia ja joista voit esimerkiksi valita itsellesi mieluisen, kunhan vain olet liikkeellä ajoissa asunnon ostamisessa. Seuraavana esiteltävien sisustusteemojen kuvat eivät ole viikunan asunnoista, vaan ovat yleiskuvia. Ja Reetta kertoo niistä meille nyt tarkemmin. Kiitos Jari. Eli asunto on mahdollista valita yksi kolmesta eri sisustusteemasta. Ja niistä meillä tässä ensimmäisenä on lumi. Lumiteeman keittiössä on valkoiset mattaovet ja valkoiset metallivetimet. Myös kaikki kodinkoneet on valkoisessa värissä ja tumma työtaso, joka on laavakivilaminaattia. Tuo kivasti kontrastia sitten tähän vaalean kokonaisuuteen. Toisena on kallio, johon kuuluu vaaleanharmaat mattaovet ja ne on yhdistetty rosterin värisiin vetimiin. Tästä esillä olevasta kuvasta poiketen kallioteeman kodinkoneet on teräksen väriset. Ja työtaso tässä kokonaisuudessa on tummaa laavakivilaminaattia. Sitten viimeisessä sisustusteemassa hiilessä on tumman harmaat mattaovet, parina mustat metallivetimet. Ja myös tähän hiiliteemaan kuuluu kuvasta poiketen teräksen väriset kodinkoneet. Työtaso on myös kontrastia tuova valkoinen mattapintainen laminaatti. Kaikissa näissä kolmessa teemassa on rosterin värinen välitilalevy ja kodinkoneet on sitten Electroluxin laitteita. Ja näistä kolmesta teemasta pääsette siis valitsemaan itsellenne mieluisimman omaan kotiin, kun olette hyvissä ajoin liikenteessä. Kiitos. No niin, pääsimme läpikäymään siis asuntotyyppejä ja materiaaleja yleisellä tasolla. Ja siirrytään sitten seuraavaksi YT Plusan pariin ja Anu jatkaa sitten tästä. No niin, kiitoksia paljon. Kerron nyt sitten seuraavaksi tästä YT Plus-palvelusta, millä tavalla se pallee teitä jo rakennusaikana ja mitä hyötyä siitä on sitten myös muuton jälkeen. Ja tämä YT Plus on palvelu, jonka saa käyttöön heti kaupanteon jälkeen. Sen jälkeen palvelun on sitten helppo lisätä tunnuksia vaikka perheenjäsenille tai vuokralaisille, jos sen asunnon sitten päättää vuokrata. Ja YIT Plus on palvelu, mitä voit käyttää tietokoneella, tabletilla tai älypuhelimella, joko käyttämällä verkkoselainta tai sitten lataamalla sovelluskaupasta YIT Plus-sovelluksen. Katsotaan sitten seuraavaksi, mitä YIT Plusasta löytyy. Eli täältä plussasta löydät kaikki tärkeät tiedot omasta kodistasi, kuten vaikkapa oman kotisi asiakirjat ja kodinkoneen käyttöohjeet. Mitkään tärkeät paperit ja käyttöohjeet eivät tällä tavalla pääse hukkumaan, ja lisäksi pystyt myös itse tallentamaan palvelun omia dokumenttejasi. Tuossa äsken esitellyt tyylikkäät sijoitusvalinnat, niin niidenkin tekeminen täällä YIT Plusassa on hyvin sujuvaa. Ja palvelusta löytyy myös kaikki tärkeät tiedotteet ja kutsut erilaisiin taloyhtiön tapahtumiin. Lisäksi YIT Plusassa viestintä eri sidosryhmille on todella helppoa ja sujuvaa. Voit olla vaikka yhteydessä YIT:hen, isännöitsijän tai huoltoyhtiön ja seurata myös, millä tavalla se sinun yhteydenottosi etenee. Voit viestiä myös naapureiden kanssa taloyhtiön omalla keskustelupalstalla. Ja tosiaan tämä YIT Plus on palvelu, mikä jää sitten taloyhtiön käyttöön myös muuton jälkeen. Seuraavaksi voidaan vilkaista sitten näitä materiaalivalintojen tekemistä YIT Plusassa. Eli nämä kaikki oman kodit materiaalivalinnat voit tehdä tässä YIT Plus Studio-palvelussa. Ja täällä näet eri vaihtoehdot, mitkä tuossa hetki sitten esiteltiin, mutta juuri oman kotisi pohjapiirroksen ja 3D-mallin yhteydessä. Ja tässä palvelussa pystyt sitten kokeilemaan näitä erilaisia sisustusteemoja ja niiden yhdistelmiä. Ja kun sitten mieleinen on löytynyt, voit tallentaa valintasi. Kaikki nämä sisustusvalinnat jäävät talteen ja pääset niitä myös myöhemminkin tarkastelemaan aina kun haluat.
Ja voit sitten kokeilla myös, miltä erilaiset huonekalut näyttävät siinä tulevassa omassa kodissasi. Sitten katsotaan, millä tavalla YIT Plussa palvelee teitä rakentamisen aikana. Eli siellä tämmöinen aikajana pitää hyvin ajantasalla, miten se oma kotitalo rakentuu. Tästä näet kaikki tärkeät tapahtumat ja päivämäärät, muun muassa työmaavierailusta, erilaisista kokouksista sekä aikarajoista, josta yhtenä esimerkkinä voidaan käyttää vaikkapa tuota materiaalivalintojen viimeistä ajankohtaa, milloin ne täytyy tehdä. Ja näin mikään tärkeä asia ei pääse sitten myöskään unohtumaan. Lisäksi YIT Plussa pitää hyvin ajantasallista rakentamisen eri vaiheista. Sinne tulee säännöllisesti erilaisia päivityksiä, muun muassa rakennustöiden etenemisestä, työmaan kuulumisia ja kuvia eri rakentamisen vaiheista. Ja sitten muuton jälkeen uutisia ja tiedotteita voivat tehdä tänne taloyhtiön hallitus ja isännöitsijä. Seuraavaksi vielä katsotaan YIT Plussan palvelutoria. Ja tämä palvelutori on sellainen paikka, mistä löydät laajan kattauksen erilaisia arkea sujuvoittavia palveluita. Näet ajankohtaiset kampanjat ja palvelut, ja esimerkiksi uuden kotisi valmistumisen lähestyessä on tosi näppärä tilata muuttopalvelu suoraan tuosta YIT Plussan palvelutorilta. Sitten kun sinne omaan hienoon kotiin on päässyt muuttamaan, niin välttämättä kaikkia kotitöitäkään ei ole pakko tehdä itse. Voit vaikkapa tilata kotisiivouksen YIT Plusasta ja käyttää sitten vapautuneen ajan sinulle tärkeän asian. Tämän ja monta muutakin palvelua löydät YIT Plusan palvelutorilta. Ja me kehitämme tätä palvelutoria ja sen sisältöä jatkuvasti. Ja periaatteena on, että sinne valitsemme sellaisia kumppaneita, joiden palveluita teidän on turvallista ja luotettavaa käyttää. Ja kaikki hinnat ja asiakasedut on myös sitten neuvoteltu valmiiksi. Siinä oli tämmöinen tiivis tietopaketti tästä YIT Plus-palvelusta, ja nyt voidaankin sitten jatkaa tätä iltapäivää eteenpäin. No niin, kiitoksia Panu YIT Plus-esittelystä. Katsotaan seuraavaksi sitten, miten asunnon varaamisen kanssa voit edetä, ja Marianne kertoo tästä aiheesta sitten tarkemmin. Kiitos Jari. Eli tosiaankin Vantaan Viikunan ennakkomarkkinointi on nyt jo käynnissä. Eli nyt jo voit tehdä alustavan varauksen tutustumalla asuntoihin ensin tuolla yit.fi/viikuna-sivustolla. Ja sieltä voi sitten varata itselleen sopivan asunnon. Ja tosiaan korostan, että varaus on maksuton eikä tässä vaiheessa sido millään lailla. Kun sitten sinne kirjautuu YIT-sivuilla ja löytää sieltä Viikunan asunnot, niin tulee tämän näköinen sivu, mistä voi sitten suoraan jo nähdä, onko asunto kenties ennakkovarattu vai onko se vapaana. Ja täällä on sitten tällainen täppä, mistä voi suoraan tehdä varauksen tai liittyä jonoon. Ja ehdottomasti, jos asunto, joka eniten itseään kiinnostaa, niin kannattaa liittyä jonoon, koska nämä varaukset ei tosiaan maksa eikä sido tässä vaiheessa, niin näissä tapahtuu kyllä paljonkin sitten muutoksia. Kun sitten olet tehnyt tämän varauksen painamalla varaan-nappulaa, niin kirjoitat toki yhteystietosi. Saat vahvistuksen sähköpostiisi automaattisesti ja ohjeita myöhemminkin. Tosiaan sitten voi myös aina soittaa meille asuntomyyntiin ja tulla käymään, tai voidaan myös pitää virtuaalikokous. Eli tosiaankin ennakkovaraaminen tapahtuu sieltä sivujen kautta, kuten jo kerroinkin, ja kannattaa liittyä niihin jonoihinkin. Ennakkovarausvaiheessa onkin sitten hyvä sitten selvitellä kaikki ostopäätökseen vaikuttavat asiat, kuten esimerkiksi rahoitus, sisustusvaihtoehdot ja mahdolliset muutostyöt ja mitä onkaan itsellä mielessä. Infoamme varaajia sähköpostilla aikataulun etenemisestä kuukausittain. Kun sitten saamme yhtiön myyntivalmiuden ja pääsemme kaupantekovaiheeseen, olemme yhteydessä kaikkiin varaajiin ja käymme läpi kaikki tarvittavat yksityiskohdat asuntoon ja kaupantekoon liittyen. Ja sen jälkeen tuleekin sitten tehdä lopullinen päätös varaamassa asunnon suhteen. Eli päättää, ostaako asunnon vai kenties sitten peruuko sen vielä siinä vaiheessa. Jos etenee kaupoille saakka, niin silloin viikon kuluessa kauppakirjan allekirjoituksesta erääntyy maksettavaksi kauppahinnan
ensimmäinen erä, joka on 20% asunnon velattomasta hinnasta. Ja loput kauppahinnasta maksetaan sitten vasta, kun yhtiö valmistuu. Eli tosiaan sitten aina voi olla yhtiön myyntiinkin yhteydessä, kun jos herää lisää kysymyksiä. Kiitokset. Tehdään sitten niin, että lopetellaan tätä tilaisuutta ja kiitän kaikkia tämän webinaarin esiintyjiä sekä webinaarin järjestämiseen osallistuneita. Ja kiitoksia myös sinne linjoille kaikille teille osallistuneille. Ja toivottavasti saitte webinaarista hyödyllistä tietoa Kaskelarinteen alueesta ja liikunnasta eritoten. Ja olettehan yhteydessä asuntomyyntiin, mikäli joku asia jäi mieltänne askarruttamaan. Minä toivotan meidän kaikkien puolesta oikein hyvää alkanutta kesää. Moi moi! Hei! Moi moi! Kiitokset! Kiitos, hei!